Joo, se on teemme. Tervetuloa takas Five Nights Freddy's 4. Yö 3. Mä en tiedä, mitä tästä taas tulee. Sori, mä sanon ton joka kerta. Mä vaan... En mä tiedä, tää peli on hirveä. Ja viime kerralla Foxin. Se tuli se kuitenkin sieltä kaapista. Mä luulin alku, että Foxi ei tuu vielä toisena yönä, mutta... Väärässä olin. Ja Foxihan tuli! Halo? Kuku? Mä oon siis... toiminut ehkä vähän niinku koko ajan väärin. Mä oon aina käynyt ovella. Mut mä en oo näyttänyt sinne sitä valoa sitten tota, jos sieltä on kuulunut ääniä. Vaikka mun ois vissiin vähän niinku pitänyt. Elikkä siis kun ääntä kuuluu, pitäis vetää ovi kiinni. Kun kuuluu hengitys. Ja sen jälkeen... Elikkä niinku olin sanomassa, aina kun kuuluu ääntä. Mä täs vissiin välättäis, pitää 5 sekuntia. Ensinnäkin tota... kiinni sitä ove, 5-10. Mielellä mahdollisimman pitkä. Ja sen jälkeen välättäisin sitä valoa. Tai jotakin. No on se, se on oikein toiminut, mitenkä mäkin on toiminut. Hei, hitto, nyt olet aikaisas. Niin, se on toiminut sekin, mitenkä mä oon tehnyt, että... En oo näyttänyt sitä valoa, vaan mä oon lähtenyt suoraan ovelta. Ei sieltä sitä kuitenkaan ketään tullut. Chico, hello. Ei ketään vielä. Niin. Hitto, että tuo Bonnie hyökkäs äsken niinku... aikaseen. Tosi aikaseen. Kuku, ei ketään. Se täällä. Fuck, mun kuuli juoksua. Nyt on Foxi. You're fucking here. Kuku! Kiinni. Niin, ei valo. Paraniko? Blur, she's so cute! Toistakin sanoi, ettei justiin mun, että... 1, 2, 3, 4, 5. Ei ketään, hei, kato se toimi! Niin, toi mainitti mulle just sitä, että... Fuck, teillä on nyt 2 kipalta. Mainitti mulle, että... What the fuck? Mainitti mulle siitä, että Foxi muuttuu plusiksi, kun sitä ove pitää tarvita. Ui sake. What the? Ei! No! Fuck! Mitä? Ups. Mä en luoda tämmöseen. Mä en luoda tämmöseen. Fuck, jättäkää pikku Freddy rauhaa. Fuck, miksi tuossa vartin... Kaakone. Fuck you! Ei ketään, mutta nyt on joku... Fucki Foxi, suksis sinä! Ei, hyvä helvetti! Tää on semmoista jännitysnäytelmää, että... Ei saakeli. Ei mitään. Wii. Hei, mä kuulen koko ajan juoksemista. Come on! Kuota nyt päättää, Foxi, mitä teet. Et ilmeisesti osaa päättää. Ei mitään. Sä tietysti oot tätä. Oho, et sä nyt. Nyt. Luultavasti. Fit, mä häpein sitä sakri! Ennäköjen pitänyt sitä tarpeeksi kau. Tästä tulee haastava. Tää on jo haastava. Ja tää on vasta 3. yö. Kuku! What the fuck? Sä niinku tulit nyt jo! Ku sakeli. Joo, riittävän hyvä nyt toistaiseks. Ei ketään. Takana.
Menkää pois. Se katakkeja tuosta takas Foxille. Ei ketä. Tuo en mä... Voi vittu, ihan se ja sama. Se saattaa siihen. Muutu plassiksi. Et. Vielä vähän. Nyt. Yes. So cute! Menkää pois! Sitten se katsotaan taas Foxy. Muutu plassiksi. Pehmo lelu. Pehmo Foxy. What does the fox say? Miks tuo välkkyy tuo valo? Mitä se meinaa? What? What the fuck? Mitä toi meinaa? Miks tää huone välkkyy? Tarkoitatko, että täällä on nyt joku? Miks mun valo välkkyy? Fuck you. Haluut sä tulla tänne? Häh? En päästä sun. Mikä pois? Foxy, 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 please. Sä oot niin spookin näköinen. Tiesitkö? Hyvä, sä oot taimpan. Miks tää välkkyttää? What's the fucking flicker? Yes. What the fuck? Miks? Mikä pois? Kaikki välkkyy. Fuck, Foxy. Pysy poissa. Kaikki välkkyy. Mä en tiedä mitä tapahtuu. What's the mitä vittu? Okei, ei paniikki. Nyt paniikota seis. Sä oot pehmo taas. Mäkin aika pehmo. Sikaa suksi fucking paska kanaa nuketti. Come on. Nyt oli. Tuo mulle hengitys ihan selvästi. Opa. Playboy, bunny, hello, bunny, bunny, bonanza. Mennä pois. Bonnie, onks se tyttö niinku? Hei, come on, mitä fucking välkkyä? Okei, okay. Fox. Joo. Sorano. Mennäks se välkky? Siis sitä, että noita on liikaa sitten noita... Tai mitä pitemmän aikaa nuo on tossa takana nuo yhdet? Mennäks sä, että sitten tulee joku faki... The fuck? Häh? No, mikä toi nyt sit oli? En mun ikinä edes kuullut, että se joku... Faki muuhvin se hyökkää. Tää tuntuu siltä, että tää vois nyt mennä hyvin. Ei pitäis vielä sanoa. Mä en ymmärrä vieläkään, vaan mikä fucking Muffinsi. Tuolla oli tsiika. Mä teen sen. Että kun mä lopetan tän video. Mä luen, mikä helekutti se muffi oli. Sen Muffinsin jälkeen. Mä tiiän, mikä sitten oli. Mä osaan varautua sen seuraavalla kerralla. Onneksi internet kertoo. Ja työtarpeen tuli. Kuku? Fuck. Mä oon kuullut Pikku Fredit! Menkää pois! Tai olin kuullut. What? Ei mitään. Hyvä. Se katakkeen tuo oikea puoli. En kuullut mitään. Se oli sellaiset sikka. Foxy. Hyvä, sä olit vasta tuossa muodossa. Se on 5 AM. Taks. Menkää pois! Come on. Hengitystä. Breathing. Yes, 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 yes. Henki, tyystä. Henki, tyystä. Bugaboo! Takana. Menkää pois. Nyt en voi enää kuolla. En saa kuolla. Kello on 5 aamulla, Foxy. Hello. Come on. Yes! Kolmas yö takana.
kaksi tai kolme eessä. Katsotaan, miten mä kuuden yön kanssa teen. Mä oon tunnetusti todella pitkähermoinen, joten kuudes yö on vähän niin ja näin. Mutta katsotaan, ainakin nelonen ja vittuonen on vielä eessä. And 2 days until party. He hates you. En kuka. You have to get up. You can get out this time, but you have to hurry. Ulos. Elikkä oikein. Mä oon ulkona. What's up, buddy? Where's your Blastoise? Mine Spring Bunny. Spring Bunny. Why did this have to be on my finger? His finger trap, he says. What the finger trap? Niin, okei, alaspäin. And if you die, to hide your body and never tell anyone. Why do you look so worried? See you at the party. Call the Freddy. Ja kukahan sinä oot? Aren't you the kid who always hides under the table and cries? Sitten on taas kohdan. Joo, sehän minä oon. No one else is scared. Why are you stopping such a baby? Fuck you. Mut yritetään tappaa. Etkö itse mukaan olis vähän niinku paniksi? Tuollakin on. Kohdan Freddy. Tuossa takana ihan selvästi. Näkyy keltainen jalka. Are you going to the party? Everyone's going to the party. Oh wait, you have to go. It's your birthday. Miksi seuraat mä? Aha, be careful. Miks? Mikä? Mä oon varautunut. Mennään omaan huoneeseen. Mä olin varautunut, mutta mä en siltikään ollut tarpeeksi varautunut. Tomorrow is another day. Elikkä tää sama juttu kuin viimeksi. Se on taas tuolla... Kuku. Nyt me tehdään tää. Nyt me tehdään. Me kerran tehdään tämä. Pakko. Kerran onnistuu tässä. Fuck, se pääsee tuohon asti. Siis meinkä, tuossa ovien välissä. Fuck. Fuck. Me tehdään tää. Minä ajattelin, että mä oot liian pitkä. Super. Ei juman kautta. Joo. Ei, mutta tosiaan, jos tykkäsit, tilaa ja kommento niin poispäin. Mä katsotaan taas seuraavassa videossa. Se on moro. Yritetään väärinä plotsia. Mitä tapahtuu? Vahinko! Anteeksi! What? Teinkö mä nyt sinne väriin, että mä oon vaan se pärssäjärjestyksessä? Mä en voinut vastata kiusausta.